No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette, se on klapaa täällä jälleen. Ja Summer Guardian, se jatkuu taas. Viime videossa pyysin, jotta 400 tykkäystä, niin meni yli tonnin. Kiitos siitä. En ihan kyllä niin paljon oottanut. Joo, ei siinä mitään. Nyt jatkuu täällä normaali elämä. Ja viime jaksoa laitettiin tuonne noita päällysiä. Ja sitten minä muistelin, että mulla oli ralliratti. Jaa, mulla olikin tuo normaali ratti, eli voidaan vielä laittaa se rallin, kun tuo ratin päällyden tuohon vielä paikalle, jos se on täällä. Kyllä se on. Tuommoinen vaan kangas tuosta. Joo, mitenkäs on Teemulla mennyt? Tyhjältä näyttää kyllä tämäkin. Joo, mitä sitä nyt tarvittaa vielä niinku kotiin viemiseksi? Tarvittaako yhtään mitään? Ai, täälläkin on tämmönen Suomi. Teema. Oisko sulla kolikoilla maksu? Ei oo kolikoita nyt. Minä kun hävitit tuon Markkalaman aidot Suomi. Avaimen, niin minä pääsin autotarvikkeet. Miksi se on muuten täällä nämä autotarvikkeet nyt? Hei Teemo. Tuuli on sattunut pieni vahinko. Tuolla on muuten maito eikä autotarvikkeita. Vai mitä oot mieltä itse? On muuten aika outo homma. Ois voinut niinku ne tarvittua vaikka jonnekin tuonne ylös. Tai johonkin tuohon kulmaan, niin nyt ne on tuolla maitokaapissa. No, onpa huvittava kohta. Ja vielä ei tullut pelinkään niin mitään uutta nytte. Ei voi näitäkään ostaa. No sen verran taisi tulla, että se peli tuli kaikille julkiseksi. Oliko se 5. vai 6. päivä. Eli nyt te kaikki pääsee tätä samaa versioa pelaamaan, mitä mä oon itse hakannut, niin menkihän testaamassa, että on vielä testannut. Ja nyt viien tämä tuonne. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Joo, kiitos vaan. Lähetään nukkumaan hommiin kohta. Siihen vaan näyttää aikaa nätiltä. Nyt on tämmönen Suomi-auto. Kyllä, kelpaa ehdottomasti. Nyt mennään äkkiä nukkumaan voijaan, koska tämä päivä jostain syystä niin ei sovi tänne YouTube-maailmaan. Aika outo homma. Niinku se laatu tällä kylällä päivällä on ihan semmoista kuraa paskaa, niin en tiedä mistä se johtuu. Nyt mennään nukkumaan ja saadaan ilta, niin se laatukin paraa ihan silmissä sitten. No vielä on päivä, ei voi mitään. Niinku nämä puut täällä aina menee ihan semmoiseksi möstöksellä, kun täällä nauhoittaa. Ja tämä asfaltti pikse löytyy joka kanavalla, missä on summerkaaria melkeinpä, niin tiedät, ei varmaan mitään ratkaisua löydy sitten. Jaa, mitä sä tällä teet? Sattuko pieni vahinko pojalle? Niin. Ai niin muuten. Ja niin kun lähdetään kotiinpäin, niin pitää tuo kaivo tyhjentää täältä. Jos se ihan väärin, niin tällä kylällä oli yksi paskakeikka. Se hoidetaan nyt tästä alta pois, niin sitten on loppu ilta meillä vappaana tälleen keskiviikkona pelissä, niin sitten mennään vaikka kotia tehdä, jotta tosi hauskaa. Oho. Puu ottaa kiinni siellä. Ja huomenna sitten ei tule summerkaaria, huomenna pidetään välipäivää. Ja tänä iltana vielä tulee tuo GTA, jos ottaa kiinnostaa, ja sitä outroakin on nyt vähän muokattu toiveiden mukaan. Porukkani on tosi hyvin kommentoitu, että mitä sitä puuttuu ja mitä ei, niin minä litsailin niitä vähän ja tiputin ehkä vähän niinku äänivoimakotokki alemmaksi. Joo, olikohan se tämä kaivo? Ei se varmaan nyt tämä, ei se ole, se on tuo toinen oltava. Tuo nimittäin viimeksi tyhjennetty. Ei se nyt sentään niin kova otto ukko paskomma, että se olisi taas täynnä. Tänne vaan parkkiin nopeasti. Näin. Nyt jäljitys tiivistyy, onko paskaa? No eihän täällä ole paskaa. Semmosta, mihinkä se keikka sitten oikein tulikaan? Onko mä nähnyt unta vai mitä ihmettä? Jos se on tuo kaivo, niin sitten mä ihmeteltä mitä. Miksi se on taas täyttynyt? No, arvuttelu siksi ja mennään katsomaan äkkiä. Aikaa nyt taas tänään nauhoitella, niin ei oo mikään kiire tälle illasta, kun sä nyt on nauhoittamassa. Joo, katsotaanpa nytte. Onko täällä paskaa vaikka muille jakkaa? Ei se oo tämäkään. Joo, no sitten ei tyhjätä tänään mitään kaivoa. En kehtä niinku tällä lähtee kotiin ja tämä saa nyt jäädä tänne kylälle vaan tälleen kyläautoksi. Siellä on tuo koulun pihaa.
Varmaankin ei ole lapsia tullut vielä kouluun. No, ehkä sinne kiekso tulee pihalle jotain lapsia leikkimään. Joo, nyt ollaan kotiin saavuttu ja huomaatta heti, että tuo lippu on hävinnyt Salosta. Katsotaanpa vielä, näenkö minä vaan harhoja. Onko se otettu pois? Joo, sitä nyt ei enää sillä ole ja varmaan se iso rakennuksen valotkin on sammutettu. Ja sitten vissiin nämä nyt jäi tähän pelliin lopullisesti. Nämä minä olen ymmärtänyt. Joo, ja nyt Suomi-teema jatkuu tässä näin ja värjättää auto Suomen väreillä. Ja eikö se niin mene, että Suomen lipussa pohjaväri on valkoinen, niin se on sitten meidän autonkin pohjaväri oltava, ehdottomasti. Joo, ja sitten varmaankin olisi kaikki muut osat hyvä värjätä sinisellä. Tässä on tommonen vaalean sininen vaan. Ei ole nyt muuta tarjolla. Huono homma, ei voi mitään. Siitä vaan sinistä. Tuo voisi laittaa valkoiseksi tuon takasiiven. Ovet siniseksi ehdottomasti. Noin ja konepeltikki. Onko se sama väri tämä? Joo, se on sama väri. Toinen ovi siitä. Tulee muuten aika nätti tästä. Joo, minkä se valkoinen pönttö jäi tuossa. Otetaanpa se käyttöön ja noin. Tosi nätiltä näyttää. Sitten tuo portlaikko tuosta, jos se voi varata, niin varataan sinisellä. Vai onko se liian härskin näköinen? Ei se kyllä oo. Se on tosi hyvää. Tuo valkoinen väri vaan nyt aika paljon heijastaa kaikenlaista roskaa nytten, niin no ei voi mitään. Se on nyt oltava valkoinen ja laitetaan nämäkin valkoiseksi. Joo, aika monen sukkula kyllä tästä tuli. Tosi nätiltä näyttää. Ja sitten voit kyllä tehdä yksi muutos tähän hommaan vielä. Niin kuin huomaatte, sinivalkeinta on. Tämä nyt ei täällä täsmää kunnolla. Värjätään tämä kontti valkeilla ja sitten laitetaan tuo siipi sinisellä, niin se näyttää ehkä fiksummalta. Katsotaanpa. Joo, se on paljon netimman näköinen. Vähän on tuo pohjaväri kyllä rumaa. Ei voi mitään, se ehkä näyttää sitten illalla paremmalta. Voikos vanteet värjätä? Ehdottomastihan ne voi värjätä, laitetaan nuo sinisellä kaikki. Tulee aika nätti satsuma. Muistin mukaan, mulla joskus oli samanlainen, niinku samantyylinen oli joskus ekasaveessa tai tokasaveessa. Tuollainen sinivalkkeen justiinsa. Näin. Tosi nätin näköinen on. Siinä se on. No, valmis. Suomi-teemainen satsuma. Vielä pitäisi nuo pelit vähän oikko, niin saadaan sitä paremman näköinen. Ja jäiköhän mulla tänne, joo. Tänne jäi nämä palopojat. Nämä viinat tuonne sisälle ehdottomasti. Jos syttyy tulipalo joskus. Toivon mukaan ei synny. Tai syty siis. No voihan se tuli syntyäkin. Jostain sekin tulee aina. Niinku ihminenkin. Vien tämä tuonne vaan ja sitten kaljaakin mukkua. Voit lähteä nukkumaan kohta puoliin tässä ja käydä suihkussa. Sitten jos tulee ilta, niin varmaan tuo jokekin voisi soitella pitkästä aikaa. Saa nähdä mitä tulee käymään nytte. Nyt sinne suihku äkkiä. Hetkinen muuten. Miksi täällä on sakot? Joo, ei jaksa kattoa. Joo, minä tiedän sen, että nuo sakotinko kuuluu olla tuossa, mutta mä kävin istumassa vankilaa tuomion. Ja silloin ne sakot pitäisi nollaantua, vai onko väärässä? Niin nyt täällä on sakot. Ei vittujen kevää. No, meitä on huijattu pahemman kerran. Semmonen. No entä pakko maksaa? Jos poliisia kiinnostaa, niin tulkee vaan ovelle uudestaan, niin poltetaan mökki saman tien. Samalla tavalla sitten. Joo. Onko tuo lamppukin uusitunut tuo? Ei kai se oo. Samaa kuin ennenkin. Tälläkin on sauna kiinni niinku pitääkin, ei mene sähköön. Joo. Eikö nyt tuo riitä?
lähetän sen nukkumaan hommiin tässä näin ja... Joo, poltetaan se tröki ekana. Ja täällä on meidän puutkin vielä. No, mennään nyt nukkumaan saman tien, eikä se mitään menetä. Hei, hei, tupakka pois, tupakka pois! Ei elä palaa mökki. Kiitos. Ei se polo voi! Ei tämä nyt oo totta. Sammu please, nyt elää palaa. Elää palaa nyt mökki please. Tämä ei oo enää hauskaa peli. Sammu nyt tuli. Ei. Ja se vielä kuoli siihen, joo. Nyt muuten tehtiin... Varmaan minun pelihistorian isoin virhe tehtiin nyt, ja poltettiin talo vahingossa. Hohojaa. Nyt kyllä vettää oikeesti hiljaiseksi. Voi voi voi. Pitiikin mennä tuonne tupakan kanssa, kun mä en tuota muistanut, kun se on niin uusi juttu. Oliko se viime vaiheessa edellisen jakso, mä mainin, että eli ikinä menen nukkumaan tupakka niin kuin suussa, koska talo pallaa, niin nyt mä itse teen sen mokaan. Olin vaan unohtanut tuo, että se, niin kuin se pallaa tuo mökki. Hei muuten. Meidän mökki ei ole palannut. Ainakaan tätä muualta, mikä on hyvä homma. No tämä on palannut sentään. No, meillä ei ole enää makuuhuonetta. Onneksi tämä ei palannut tämä loppu. Muuten olisi niin kuin tämä save ollut keikeä siinä kohtaa. Tuuri kävi nytte. Ja niin kuin huomasi, että palopuke ei ottanut sitten kyllä yhtään tuo hommaan. Ihan turhaa vaan ammuttiin tuota vaahtoa tai mitä lie onkaan, niin jauhoa. Ei auttanut yhtään. No, tässä on nyt meidän uusi mökki sitten. Otetaan tuosta kuvaa vielä. Nyt meidän pitää kyllä hakea joku semmonen sänky tänne. Vai voiko täällä autossa vieläkin nukkua? Eikö täällä pysty nukkumaan? Ei nyt anna nukkua. Ja tämäkin voitais kyllä vaihtaa tämä ratti johonkin jaksoon. Antaa nyt tuo vähän aikaa olla. Joo. Semmosta. Eli. Seuraava homma on meidän niinku haettava joku sohva tänne. Varmaankin katopaketta haetaan se sohva, että saadaan niinku tänne sänky. Tehdään niinku uusi oma makkari, vaikka sohva tuohon. Sohvasänky, mikä se onka ja... Näin. Varmaan täällä aika tunkkaista nukkua, ei voi mitään. Vai pystyykö tässä... Eikö tässäkin pysty nukkumaan? Tässä kohtaa ainakin joskus pysty nukkumaan, vaan onko mä taas väärässä? Ei niinku nyt ei pelaa muisti yhtään sitten. No, testattaa. Mä hypin täällä vähän aikaa, niin... Vatiku ei nousse, ei sitten nähdään voiko tuossa nukkua. Jos voi, niin ei oo mitään hätää. Kaikki on hyvin. Joo, nyt pitäisi olla tarpeeksi potkua tässä unessa. Joo. Ei toimi. Entäs toimiiko tämä? Ei toimi tämäkään, joo. Sohva hommiksi vaan meni. Täällä ei tietenkään voi nukkua. Jos aika outoa jo. No, kokeile vielä ottaa auto, se toimisi. Se uni siellä. Ei anna nukkua. Mä niin kyllä niin muistelin, että kun mä kerran menin tuonne nukkumaan vahingossa, että oli paikallaan tuo penkki tuolla. Se niin vahingossa meni nukkumaan. Ja nyt se ei mene. No. Mennäänpä savettamaan peliä nyt tähän kohtaan. Hei, mikä se tuossa ruuvussa on nyt tuo? On tullut niinku tuon kaakelin läpi, jotta poltto. Poltto puita meille. Katsotaanpa tuokin. Mitä täällä sillä on nyt tapahtunut oikein? Vauhtia, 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 vauhtia. Sori. Laulatti. Joo. Tämmönen pikku grafiikkapukien tämä vaan on. Niinku täältä on tullut tämmönen lauta läpi. Jostain. Varmaan se on... Onko se nyt tuo? Joo. Tämä ylempi lauta tässä on läpi vaan tullut. Ja tuolla muuten näkyy katokkeen. Palaa niinku vanhaa on täällä. Otetaanko muisto tuosta? Leikattaan palaa irti ja... Semmonen. Mitäs sitten tehdään? Onko kilju muuten valmiina? Ei varmaankaan oo. Joo, ei oo.
nyt voitaisiin ruveta miettimään seuraava jakso, mitä tehdään sitten. Niin kuin seuraavassa jaksossa. Tulihan se sieltä. Sen verran ainakin usko sitä tehdä on se, että haetaan niin tuninkin osaa tuolta korjaamolta kuin Teemon kaupalta. Huhhuh, nyt et taas ruppee olemaan klapaa aika lopussa nautusten suhteen, kun ei puhe enää onnistu eikä mikään muukaan, niin haetaan viriosaat, laitetaan auto rallikuntoon tai tämmöiseen ratakuntoon, niin sitten tuo vähän kovempaa kulkee ja ai niin muuten, nyt voitaisiin vaihtaa tämä skuuppi tuohon autoon, ennen kuin ruvetaan lopettamaan. Vähän tämmönen jakso, missä et oikein tapahtunut mitään. Paha homma. Tai siis huono homma, joidenkin mielestä varmaan, sille ei voi mitään. Talo kuitenkin palo vahingossa ja päästiin kotia tänne takaisin. Mikä se oli, oliko se vitone? No eihän se ollut. Joku pieni se oli, kutonen, joo. Ja samalla voitaisiin kahtoa nuo auton nesteet. Ei käy silleen, että tuo auto leikkaa kiinni tai jäähän tien varten, jaahas puhelin soi. Kuka nyt soittaa? Ei ainakaan joukki kyllä voi tähän aikaan soitella. Se on varmaan tuo Teemo. No moro päivää, morjesta päivää ja tiskit konneeseen ja... No niinkö tuli, no kerro. Sullahan on se teidän selän paska-auto. Joo, paska-auto löytyy pihasta. Niin. Kaupan pihalta. Et sä viitsitkö, saisit 10 pulloa kirkasta, jos... Joo, no kerro. Otat sen paska-auton. Joo, otan. Satanan paskat ton Intelin katsotuskonsorin pihalta. Semmonen. Se jätkä ei oo pistänyt leimalle mun autoa niinku... Ei sä viet ne paskat sinne sen pihan, vaan anna sulle 10 pulloa kirkosta. Joo, no tehdään tälleen sitten. Tää vittu hyvä juttu, hei. On. Mahtava homma, kyllä. Tiedätkö sä haluat tehdä sen? Joo, tehdään ehdottomasti. Haluan tehdä. Tekis joku peli. Mut ei, tää on tosi hyvä juttu. Joo, kyllä. Menehän poka nukkumaan, niin oot selvänä sitten, kun... Joo. Joo, ja homma 10 viinapulloa. No semmonen siltä. Fleetari soitti meille ton viinakeikan vasta nytteen. Aika myöhään, niinku myöhäisessä vaiheessa peliä vasta soitti. No mikä siinä, tulipa ensi jakson tekemistä taas. Tehän tuokin nyt alta pois tuo. Niin saahan 10 ilmasta viinapulloa ja... Sitten jos jossain kohtaa moti menee, niin voi vaikka ryypätä itsemme taas hengiltä. Tai ottaa semmonen kunnon ryyppyputki. 10 pulloa viinaa on kuitenkin aika paljon. No semmonen... 5 känniä ja siihen vielä semmonen 5 sammumista päälle lisää, eli noin 10 kertaa sammuu sen sinä aikana varmaan. No niin, nyt saatiin autoon vähän uutta elloa taas. Ja miksi minä laitoin tuon pellin muuten kiinni nytte? Piti kahtoa ne nesteet. Hyvää klapaa taas. Nyt on niinku ajatus ihan jossain muualla, en tiedä missä. Ei oikein niinku mikään nyt onnistu enää tähän loppuun. Varmaan tässä niinku ilta oli ihan pitkälle, niin rupee väsyttämään ja... Ei vaan onnistu enää. Joo, onko täällä nestettä? Täynnä on. Entäs öljyt? Tämä on aina hyvä kahto tietyin väliajoin, niin ei tule entää vahinkoja sitten. Ja siellähän meillä on öljyä. Ja voitaisiin muuten tuo laittaa tuonne talliin tuohon loppuun vielä. Jemmaa sitten. Jos käy sille, että nuo häviää pelistä, niin sitten meillä on varaa tuommoinen hommeli. Vähän on öljyt valunut pois. Tähän on niinku täyteen lyötyä nyt kerralla, joo. Se on siinä. Tämmönen jakso tänne. Laittakaa mielipide, että... Ei tehty tänne niinku mitään sen... järkevämpää touhua. Ehkä hauski hetki oli tuo talopalo vahingossa. Ja tuuri pelasti meidät, että niinku talo ei palannut kokonaan sitten pois. Tuuria oli tänne onneksi ja epäonneksi ja omaa tyhmyyttäkin pääosissa kyllä oli. Joo, ovet kiinni ja lähettää niinku viemään ukko nukkuma hommi. Eipä muuten lähetä, kun meillä on sänkyä tai sohva eikä mitään, joo. Eipä lähetäkään nukkumaan, vaan mennään suoraan savettamaan peliin. Ja sitten kesäauto jatkuu sunnuntaina, olkee valmiina. On luvassa viinakeikkaa.
toivon mukaan tuninkiuksia saa autoon laitettua ja tämmöistä. Tulee mukava jakso. Varmasti parempi kuin tämä. Nytte. Se on morjens. Ja ai niin muuten. Nyt se katkee se outro. Siinä on vähän niinku tehty muutoksia. Laittakee kommenttia. Hei hei. 12 vuotta täytin. Isä poltti puisen veturin. Se saunapesän tuhkattiin. Ei ollut aika kyllä.